Nonni. Tässä olisi tämmöstä Rockstar Super Source Energy Drinkkiä. No vihreätä omenaa ja korkea kofeiinipitoisuus. Siinä on kofeiini, guaranaa, ginseng. Ne on sellaista juurta. Se on sellaista virkistävää, ihanaa ginseng-juurta. B-vitamiineja, tauriinia. Ja nyt tässä on Rockstar Super Source. Tää on vihreä. Suomessa myydään kyllä sinistä, mutta tämmöistä jotenkin hienomman näköinen tää vihreä, vaikka ei vihreä ja punainen kyllä sovi yhteen. Mutta no, en mä tiedä jaksaako näitä lukea, jotkut tulisi lukea näissä, mutta tolta näyttää näitä tässä valossa nyt oikein kunnolla. Tommonen. Nyt päästään maistelemaan. Suuri hetki koittaa. Nonni. Nyt se on auki. No mä annan kyllä. Tää on niin hieno, että on kyllä 5/5 tää tölkki. Tää on niin hienon näköinen. Nyt maku. Ja tuoksu. Aika jännä, tää tuoksuu ihan omenalta. Oikeesti. Ette kyllä ite voi mahaistaa, mutta nyt tää tuoksu on niin omenamainen. Tää on ehkä 4/5 mun mielestä. En mä nyt tykkää omenasta niin paljon. Tästä tulee semmonen omena, semmonen hapan semmonen karkea maku sinne suuhun niinku omena tekee. Ei tää kyllä todellakaan maistu siltä Super Source, siltä siniseltä, joka on sitä, en mä tiedä mitä se on, mutta se maistuu aika oudolta. Tää on paljon parempaa. Tätä kyllä pitäisi myydä Suomessa. Tää maku on kyllä 4/5. Mä en tää hintaa kyllä tiedä, kun tää tuotiin Tanskasta. No, ehkä vetää vähän lisää. No hitto, tää on ihan hyvä. Kyllä tää on. Ehkä mä vaihdan, tää on nyt 5/5. Tää koko. No niin, tämmöstä oli tällä kertaa. Moro!